Joutuu tietysti olemaan tarkkana, mutta muistamme hänen pisteensä olympialaisten lyhytohjelmasta 78-50. Ne näkyvät siinä ruudussakin. Vielä 8 pistettä päälle tuo, mitä Nagasu äsken esitti, mutta kyllä myös Juna Kimin pitää onnistua. Se on ilman muuta selvää. Tässä on hallitseva maailmanmestari, hallitseva olympiavoittaja. Etelä-Korea. Ja David Wilsonin koreografia James Bond musiikkiin. Todella laadukas kolmoisfluts, kolmoistulppi hyvästä vauhdista. Ja sitten kolmoisflippi. Puhtaasti taakse sisäkaarelta ponnistettuna. Mutta nyt hän tekee kyllä virheen. Hän lähti tuohon piruettiin. Jätti sen tekemättä. Syytä emme tiedä, liekö jäässä jokin ura, johon luistin ajautui. Ja sitten hän lähtee siihen uudelleen. Aika dramaattinen tuo elementti, mutta antaa hänen luistella loppuun. Vaasa. Nyt on jotain pielessä. Hänellä on terässä jotain pielessä. Tuolla terä ei liu toivotulla tavalla. Se näkyy tuossa piruetin ponnistuksessa jo, että se ei pidä. Tuo terä ei pidä. Nyt tulee kaksoisaksel. Sen hän taistelee kuitenkin tyylikkäästi. Hän on menettänyt nyt 2 elementtiä tästä lyhytohjelmasta. Ne eniten pisteitä tuovat, eli hypyt ovat siellä kuitenkin sisällä, mutta ilman muuta tuo pisteissä näkyy. Se on selvää. Näin olympiavoittaja maailmanmestari Juna Kim heti suorituksen jälkeen katse sinne valmentaja Brian Orseriin ja sen näköinen ilme, että en tiedä mitä tapahtui. Emme mekään, ainakaan vielä, ehkä kuulemme sen. Luistinta hän siellä pitelee. Olisiko siinä sitten jotakin terässä tai luistimessa tai jossakin, mutta mielestäni tuo epävarmuus jotenkin näkyy sitten hänen olemuksessaan ohjelman loppuun asti. Se vei keskittymisen kokonaan. Tuossa nyt mietin kuumeisesti, tarvitsisin tuomarin apua siinä, kuinka tuo tullaan nyt tulkitsemaan tuo piruettiin lähtö. Oliko hän niin kuin lähdössä jo elementtiin, oliko se alkanut? Jos se ei ollut alkanut, niin silloin hän sai tehdä tuon uusinnan. Jos se oli alkanut, niin hän teki ylimääräisen liikkeen. Ja nyt me katsomme tietysti tiukkaan tuota tulostaulua, mitä se meille kertoo tästä ohjelman analyysistä. Yhdistelmä oli hieno, mutta 2 liikettä jäänyt aivan tekemättä. Täydellinen yllätys hänelle varmasti tuon piruetin ponnistuksen pieleen meno, koska sitten tuo liukkusarja herpaantui. Tässä vielä kaikki hyvin. Ollaan komeassa liukuvassa kolmoishyppyyhdistelmässä taakse ulkokaarelta piikin yli lutsiin ja sieltä sitten piikin yli kolmoistulppiin, joka nousee todella korkealle. Tämä oli vapautunut hyppy, samoin tuo flippi taakse sisäkaarelta piikin yli komeasti. Mutta siinä vähän kiharaa tuossa alastulokaaressa kyllä. Mutta sitten tämä, ei, tuo pettää tuo piikille meno. Paino siirtyy piikille, sen jälkeen lipsahtaa
pois paikaltaan tuo kaari ja ei pysty ponnistamaan. Painopiste ei ole terän päällä. Sitten kun hän tässä liukusarjassa laski jalan alas sieltä vaaka-asennosta, niin se menee kyllä ihan nollille koko liukusarja käsittääkseni. Sitä ei saa tapahtua varsinkaan kaarenvaihdon kohdalla, mutta katsotaan, miten tuomarit ratkaisevat tämän. Osa-alueet eivät voi nousta taivaisiin tässä ohjelmassa, koska tämä ei ollut ehjä kokonaisuus. Aika hämmästyttävä Kyllä. Tilanne, odottamaton. Mutta kertoo vaan siitä, että kyseessä on kuitenkin urheilu. Kaikki on mahdollista. Ja nämä kilpailut ovat todella nopeasti olympiakisojen Kyllä, 60,30. Tämä on yllätys. Ne ovat hänelle kyllä todella. Nollat tulee siitä flipistä. Siis flippi on downgradattu, 0 tulee siitä piruetista, liukusarja